Hei täältä kaaoksen keskeltä ja tervetuloa joulukuun vlogin pariin. Mulla on ajatuksena, että voisin tehdä tämän kuukausivlogin pikkusen eri tavalla, kuin yleensähän mä kuukausivlogille noin kerran tai 2 kertaa viikossa, niin kun kerron tällä sellaisen koosteen, että mitä mä oon tehnyt. Mutta nyt, koska mä veikkaan, että joulukuu on ehkä vähän kiireisempi, niin mä voisin joka päivä koittaa kuvata teille ja niin kun kertoa, että mihin mä sinä päivänä niin kun keskityn, että mitä mä pääasiassa sinä päivänä teen. 1. päivä joulukuuta ja mun työhuone näyttää tältä. Kurkataan täältä. Etsissä näyttää tuolta. Siellä on 31 tilausta jonossa. Yön aikana oli tullut 7 uutta tilausta. Ja sitten mulla on verkkokauppatilauksia myös muutamat. Jotta joo, täällä pöydällä on keskeneräisiä varusteita. Eli kaikki tilaukset, mitkä eiliseen mennessä oli tullut. Eli täällä on aika paljon rintaremmin martingaaleja, sitten on yksi pehmustettu riimu, ohjia, suitsia, tällaista. Sitten täällä on materiaalitilauksia odottamassa pakkaamista. Jotta mä yleensä näin aamuisin aloitan pakkaamalla valmiit tilaukset, just materiaaleja tai sitten jos on valmiita varusteita. Ja sitten siirrytään varusteiden kasaamiseen, mutta koska mä eilen illalla nyt tässä kasasin aika paljon, niin nämä pitäisi sitten vaan seuraavaksi liimata. Ja sitten sen jälkeen varmaan kasaan tuolta noi tulleet uudet tilaukset ja sitten ommeltaisiin kaikki ommeltavat kohdat yhtä aikaa. Joululahjatilauksia 2 kappaletta vielä tuolla. Molemmat on tuollaisia upotettuja kirjavia ja seuraavaksi niissä olisi ompelu. Ja Etsissä on myös 1, tai siis 3. Tilauskeppari tilattu, mutta mä en ole saanut ostajalta niin kuin vastausta, että minkälaisen hän haluaa. Hän oli vaan valinnut, että poni ja pilkkukas. Niin, että minkä värisen hevosen haluat ja minkä värinen harja, jne. Mutta tällaista. Aloitellaan tässä nyt joulukuun 1. päivä pienessä kaauksessa. Niin ja täällä on sitten vielä 1 korvahuppukin työn alla. 2. päivä joulukuuta. Tänään työpöytä näyttää tältä. Kasaan täällä toista tilauserää, minkä ajattelin postittaa nyt samalla kuin nuo eilen tehdyt tilaukset. Eli mulla on varmaan noin 30 tilausta lähtee huomenna postiin. Nyt tosiaan, kun mä vähän pidensin sitä käsittelyaikaa siellä, eli normaalin 1-3 päivää, niin sen sijaan nyt on 1-5 päivää käsittelyaika, koska mulle tulee aivan älyttömän paljon tilauksia. Ja sitten on myös kun mä en pysty erikseen laittamaan, niin kun puhutaan Etsistä, niin noille Amerikan tilauksille käsittelyaikaa, ja koska tosiaan mun pitää lähteä toiseen kaupunkiin aina postittamaan niitä Amerikan tilauksia, ja mä en halua tehdä sitä kuin kerran viikossa, niin sen takia mä oon laittanut 1-5 päivää sitten. Tosiaan nyt ollaan joulukuussa jo ja posti tai muut Suomessa toimivat kuljetusyhtiöt ei ole vieläkään saanut tätä tariffisysteemiä, mikä lienee luotua, minkä UPS on jo aika päivää sitten pystynyt luomaan, niin joo, vähän mielenkiintoista. Mutta onneksi on sentään nyt 1 firma, jolla mä pystyin tonne Amerikkaan lähettämään. Siinä oli aika pitkät 2 kuukautta, kun ei millään firmalla pystynyt lähettämään, niin joo. Toki postimaksu on enemmän, mutta ihmiset on halukkaita sen maksamaan, niin mites siinä? Mutta edelleen on, että 2 kertaa viikossa lähetän tilauksia. Yleensä noin alkuviikosta ja sitten loppuviikosta. Mutta tosiaan Amerikan tilausten postitus on vain kerran viikossa tällä hetkellä. Se ei nyt sen enempää haittaa, koska siis ne menee nimenomaan nyt paketteina eikä kirjeinä ja siis alle viikossa perille. Mitä niin kuin postilla kirjeen viemiseen on saattanut mennä välillä 30 päivää, niin joo, 5-7 päivää on todella paljon nopeampi. Eli sinänsä nyt ei ole väliä, vaikka prosessointiaika onkin sen 2 päivää pidempi. Ja no siis koko joulukuu tuskin tulee olemaan tällainen yhtä kaoottinen, että kyllä se on niinku tämä kuun vaihde tässä, kun on just ollut Black Friday ja Cyber Monday, niin nyt niinku ihmiset ostaa oikeasti niitä joululahjoja aivan selkeästi. Ei nyt tällaista todennäköisesti tuu aivan koko kuukausi olemaan. En toki valita, jos on. Töitä riittää, mutta mun pitäisi muutamia videoitakin tuossa ehtiä kuvaamaan ja editoimaan ja sitten tekstittämään. Viime viikon videokin mulla meni, että sain laittaa julkaisuun heti saman tien, kun sain tekstitettyä loppuun. Se tuli vähän myöhässä. Tässä on taas tänään kahdattavana riimua, suitsia, sitten näitä rintalemmin martingaaleja pääasiassa.
pääasiassa. Ja parit ohjat. Sitten olisi pari riimunnaroa myös, mitkä pitäisi tehdä. Ja kurkataan nyt, me ollaan tuolla ompelua odottamassa jo aika isolla ja tilauksia, niin kurkataan sinne. Tuossa on muuten niitä eilen tehtyjä ja pakattuja tilauksia, joka menee ihan kirjeenä. Ja täällä ompelupöydällä on jo tällainen kaos. Pääasiassa noita kaksipuoleisia ohjia, pyöräpanottuja ohjia, korvahuppu ja sitten tuolla on myös noi hepat. Jos ehtisin noita joulutilareita jo alkaa ompelemaan. Edes ensimmäisen pätkän sieltä. 3. päivä, 30 tilausta postitettu. Tänään ompelen tai jatkan näiden joulutilarien ompelua. Ja tää on sitten tämä yksi uusin joulutilari, eli valkoisesta fliisestä. Sille tulee sitten sellaisia appaloosapilkkuja, mitä mä nyt ompelen. Eli näihin keskityn tänään. Voi Nytti. Nytti on täällä taas apumiehenä. Ja ton marraskuun vlogin, joka on ensi viikon video, niin sen sain eilen editoitua. Tänään jos jää aikaa, niin sitten varmaan alan sitä tekstittää. Ja tuossa samalla nyt kun kävin Laihialla, niin oli pakko ostaa muutamia täydennyksiä. Kankaisiin mikrovelvoa. Ostin mustalaikukasta, pilkukasta ja sitten tätä niin kuin ruskeamustalaikukasta. Ja sitten piti ostaa valkoista tettyä, koska se oli ihan lopussa. Ja siitä tosiaan menee noihin rintaremin martingaaleihin. Suosituin pehmusten väri niissä on valkoinen. Ja sitten ostin myös tumman vihreätä lankaa, kun se loppui. No joo, jos tällä kertaa muistaisin laittaa mikrofoninkin kiinni. Mutta joo, tänään oli pitkä postireissu. Tarkoitus sitten loppupäivä keskittyä oikeastaan näiden heppojen ompeluun. Eli tietysti koneompelu ja sitten noissa kirjavissa on muutamia käsinompelukohtia keskipalassa, jossa justiin noi värit vaihtuu. Niin siinä menee jonkun aikaa. Sitten päätin, että keskityn tänään tämän Storytimein loppuun editointiin. Eli tässä on nyt läpikatsominen menossa. Ja tämän jälkeen tää on sitten niin kuin valmiiksi editoitu, jotta ladataan YouTubeen. Tää tulee todennäköisesti vasta sitten tammikuun puolella julkaisuun, koska mulla on tässä nyt muita videoita suunniteltu joulukuulle. 4. päivä joulukuuta. Eilen tosiaan sain noi joulutilarit ommeltua loppuun ja täytettyä. Sitten pakkasin muutamat Amerikan tilaukset ja sitten myös Tanskan tilauksen, koska tänään oltaisiin menossa sellaiseen paikkaan, josta pystyn noi UPS-paketit lähettämään. Tänään en ihan kellon ympärystä ehdi tehdä töitä, mitä nyt 3 muuna päivänä, koska meillä on tuossa iltapäivällä muuta menoa. Tänään, pakkaan tässä yhtä kuolaintilausta. Varmaan jossain kohtaa katon materiaalit niin kuin seuraaviin tilausvarusteisiin. Aloitan tänään varmaan tekstittämällä nyt marraskuun vlogia. Ja sitten jos saataisin nähdä korvat tänään päähän. Lähdetään tällaisella suunnitelmalla. Ja ehkä samaan aikaan voisin ommella myös noille myytäville nyt korvat, kun on kerran valmiina tässä pöydällä. Niin olisi sitten kaikki samassa vaiheessa, mutta todennäköisesti en lähde sit vielä sen enempää edistämään noita miniponimyytäviä. Ja joo, tämä päivä alkoi kyllä mielenkiintoisissa merkeissä. Tosiaan avasin tuolta tavalliseen tapaan tietokoneen, katsoin kaikki tilaukset, kirjasin ne ylös. Ja sitten mä menin seurannasta katsomaan, kun mulle on tulossa yksi paketti, jonka piti saapua jo eilen. Pakettia ei päivän aikana kuulunut. Ja nyt sitten mä katson aamulla seurannasta, että onko siellä mitään päivitystä, niin kello 3 yöllä siis lukee, että sitä niin kuin on kuljetuksessa. Ja suunniteltu noutopiste on vaihtunut uuteen Kaarlepyyhyn. Sinne on 1,5 tuntia tästä. Niin kuin ei ole mahdollista. Tässä on monta paikkakuntaa, 10 postinpisteitä, jotka on paljon lähempänä kuin Uusi Kaarlepyy. Ei ole mahdollista, että ne kaikki on täynnä. Ihan oikeesti. Joo, että sellainen 3 tunnin paketinhakureissu tulisi, jos se meni uuteen Kaarlepyyhyn. Jotta soitin siitä postille ja asiakaspalvelustakin vähän ihmeteltiin, että tässä on nyt täytynyt käydä joku virhe. Et silloin siis varattu jo paikka sieltä Laihian postista, mihin sen piti eilen tulla. Jotain on tapahtunut ja nyt he ohjaavat sen ihan takaisin oikeaan paikkaan Laihialle. Mut joo, tosiaan Uusi Kaarlepyy olisi kyllä ollut uusi ennätys. Onneksi en joudu sieltä hakemaan. 5. päivä alussa näyttää tältä, eli sain tosiaan eilen näille kaikille hepoille korvat päähän, myös näille myytäville. Lähdin sitten jo tekemään harjoja, tällä on täällä jonkun verran harjaa kiinni. Ja nyt tässä kohtaa, koska periaatteessa toi on tilattu niin kuin liian myöhään ollakseen joululahja, ja
tilaaja ei ole siitä mitään niin kuin sanonut, että sen pitäisi olla jouluksi. Niin nyt mä vaan keskityn näihin 2 ja tehdään ne loppuun, lähetetään ja sitten katsotaan jääkö niin kuin aikaa, että toikin ehtisi jouluksi. Tänään jatkuu harjojen tekemisellä ja tässä aloitan aamulla muutamia materiaalivarustetilauksia pakkaamalla. Tuolla Etsissä olisi vielä tällainen isompi materiaalitilaus, niin aloitetaan näillä. Ja sitten varmaan jatkan sen marraskuun vlogin tekstittämistä. Mä sain sen eilen vähän yli puoliväliin, niin tehdään se tänään loppuun. Näillä suunnitelmilla lähdetään joulukuun 5. päivään. Tuossa nyt näette mitä klippiä, kun mä pakkasin tämän aamun tilaukset. Tietysti varustetilauksia oli myös, niitä pitää sitten tehdä jossain kohtaa. Ajattelin tilauksia kuitenkin vasta lähettää seuraavan kerran tiistaina ehkä. Keskiviikko olisi niin kuin ensimmäinen pakollinen päivä, mutta menen varmaan jo tiistaina. Ja mä oon myös, nyt kun mulla on toi tulostin, niin alkanut tulostaamaan näihin Etsy-tilauksiin, missä niin kuin ostetaan nimenomaan yksittäisiä metalliosia tai niin kuin yksittäisiä nailonpätkiä, niin mä tulostan ton lähetyslistan, josta yliviivaan justiin ton, että price per one piece ja sitten montako kappaletta hän on ostanut ja sold per meter. Ja sitten montako kappaletta hän on ostanut, jotta ei tulisi enää niitä arvosteluja sinne, että kun ihminen on ostanut 1 soljen ja jostain syystä olettanut saavansa enemmän, vaikka tosiaan se on ihan hyvin selkeästi siinä listauksen otsikossakin jo. En tiedä, jos sä tosiaan ostat 1 soljen, kun niitä myydään yksittäin, niin sit siellä on arvostelu, että luulin saavan enemmän. Niin tämä ehkä, ainakin tähän mennessä on nyt estänyt sen. Päivä etenee, marraskuun vlogi tekstitetty ja nyt tein sitten näihin seuraaviin videoihin pikkukuvat. Nyt päivä 6. Voisin sanoa hyvää itsenäisyyspäivää, mutta se on ihan liian myöhään teille, koska tämä video ei tosiaankaan tule julki enää tämän vuoden puolella. Ja katsotaan sitten, mitä mä oon tänään jo ehtinyt tekemään. Tässä nyt kasasin kaikki tämänhetkiset tilaukset, eli tilausvarusteet, ja kaikki näistä on rintaremmimartingaaleja tällä kertaa. Jos mun laskut on oikein, niin tässä on 8 rintaremmimartingaalia, suurin osa mustia, mutta on sitten vaaleanruskeita, punaruskeita, muutamia erivärisiä pehmusteita kerrankin. Leikkasin myös kaikille näille hepoille silmät ja sieraimet, osalle tulee pinkkejä sieraimia. Ja kyllä, siis leikkasin ihan näille kaikille tilareille ja myös näille myytäville, koska silmiä ja sierainten leikkaaminen on ehkä mun niin kuin inhokkivaihe heppareiden teossa, niin mä teen sen niin kuin aina samalla kertaa sitten. Tänään nyt kasaan tosta noi tilausvarusteet ja sitten pakkaan tilauksia, kun saan noi valmiiksi. Riippuu mihin on motivaatiota, joko mä jatkan ton storytimen tekstittämistä, jota mä tässä aamulla jo jonkin verran aloitin, tai sitten ompelen silmät ja sieraimet näille tilareille. Katsotaan vähän mihin on motivaatiota. Mä oon nyt tässä pari päivää keskittynyt lähinnä noihin heppoihin, niin ehkä tänään kaipaa jotain vaihtelua. Rintaremmimartingaalit saatu valmiiksi ja pakattu. Sitten kaikilla hepoilla on nyt nuppineulalla silmät ja sieraimet päässä. Täällä on muuten 2 tullattavaa tilausta vielä. Mun tietokoneen hiiri ei niin kuin jostain syystä halua toimia. Ajattelin tosiaan tuossa tekstittää sitä storytimea, mutta se ei oikein onnistu ilman hiirtä. Joten joo, katsotaan, yritän selvittää sen. No, ompelinpa sitten kaikille näille tilareille silmät ja sieraimet tässä samalla. Myytävät jäänyt tonne odottamaan. Huomenna, jos aloittaisin taas keskityn näihin kirjaviin, niin yksityiskohtien tekemisen ja tietysti valopilkut. Tai no itse asiassa taitaa olla, että täältä puuttuu enää vaan valopilkut. Ja siitä mun pitää katsoa, että saanko mä näitä kumpaakaan menemään kepin kanssa, kun ne on tosiaan Amerikkaan. Nyt mä koitan latailla kamerasta kuvat ja videot tonne koneelle ja alkaa jo ehkä editoimaan tätä joulukuun vlogia, mikäli vain toi mun tietokone haluaa tuolta toimia. 7. päivä joulukuuta. Tämä päivä nyt menikin vähän uusiksi. Tosiaan eilen multa niin kun hiiri alkaa temppuilemaan. Siis tietokoneen hiiri. Se voi olla, että niinku hiiren rulla tavallaan on rikki, että se on koko ajan pohjassa tai se niinku klikkailee jatkuvasti. Pitää käydä ostamassa uusi tietokoneen hiiri, eli sitä varten mun pitää lähteä Seinäjoelle. Ja mun pitää mennä Laihian kautta, kun mun on pakko hakea ne paketit sieltä nyt alkuviikosta. Sitten mä ajattelin, että no, kun mä nyt on Seinäjoelle menossa, niin postitetaan tosta nyt toi 1 Amerikan tilaus. Eli toi värillinen ja tietysti sitten nämä kaikki muut tilaukset, mitä tässä nyt on. Etsissä on 29 tilausta jonossa. Pakkailen 1 kuolaintilauksen, sitten mä tullaan noi tullattavat kirjeet. Mutta joo, sitten Seinäjoella käyn vähän hankkimassa tarvikkeita. Tukikangas eilen Suomi-tilauksessa myytiin loppuun, niin sitä. Ja
muitakin tällaisia täydennyksiä, jotka on loppunut. Sitten tietysti postittelua, pakettien hakeminen, jne. Katsotaan sitten, koska pääsen kotiin. Jos nyt ainakin valopilkut tänään tekis näille hepoille. Ja ehkä ehtisin jo tekemään väritystä sitten tuolle heppakokoiselle kirjavalle. No niin, reissulta selvitty takaisin. Kello on nyt noin 3. Ja hain tosiaan ne mun paketit tuolta Laihialta. Eli tässä tuli nailonnauhatäydennyksiä. Ja sitten 2 mohairlankaa. Eli tällainen niin kuin beike-lanka. Ja sitten tää oli hauska juttu. En nyt tosiaankaan tiedä, miten hyvin tää näkyy tähän kameraan. Mutta jos tää näyttää ihan nyt väärältä, niin laitan ihan kuvana tähän. Mutta tosiaan tämä lanka on siis aivan pikimusta. Kun taas tuossa kuvassa siis se on ruskea. Tollainen tummanruskea. Nämä 2 eivät ole samaa väriä. Ja lankaväri numero 60 on kuitenkin oikein. Elikkä tuolla verkkokaupassa on vain täysin väärä kuva. Kuitenkin laitoin heille tiedoksi, että teillä on nyt ihan väärä kuva, vääränvärinen kuva tuolla verkkokaupassa. Sitten samalla Seinäjoella kävin myös ostamassa lisää tukikangasta ja sitten paria softisväriä ja noita pieniä klipsuja lisäksi. Mä en muista sanoinko mä, mutta toissapäivänä muistaakseni tein tarviketilauksen. Tilasin siinä niin kuin lähetysmateriaaleja ja klipsuja ja rinkuloita, koska siis mä en ymmärrä, noita klipsuja ei enää niin kuin myydä niissä paikoissa, mistä mä oon yleensä ostanut, ihan kivijalkakaupoista. Tai sitten niin kuin mistään suomalaisesta verkkokaupasta, missä mä oon yleensä ostanut. Joten en tiedä, onko tää nyt joku väliaikainen, että kaikki vaan sattumoisin on loppu, vai onko se oikeasti poistunut valikoimasta. Toivotaan, että ei. Kuittaan tuolta nuo tilaukset nyt, sitten laitetaan nämä omille paikoilleen. Pitää varmaan käärästä noi kaikki 10 metrin pätkät tosta. No isot on tosiaan 50 metriä. Sitten jatketaan siitä, mitä aiemmin jo kerroin, että teen tänään. Sitten otin uudet nailonkuvat, kun nyt tuli muutamia uusia värejä. Ja sitten myös uusi mohairkuva. Nyt on tullut muutama uusi mohairväri nimittäin. Ja sitten järjestetään mohairit tonne vähän paremmin. Ne oli aika sekaisin. Ja tuolla takana on sitten vielä lisää noita samoja värejä, mitä tässä etualalla on. 8. päivä joulukuuta. Nyt ollaan jo aika pitkällä päivässä. Ja tänään on jo alkanut kepittämään näitä 2 tilaria. Eli toi Amerikkaan menevä ja sitten tämä toinen. Mä varmaan puhuin, että tääkin on Amerikan tilaus, mutta tää oli itse asiassa Ranskaan. Niin molemmat tulee keppi. Tein nämä maalatussilmät. Eli tällä kirjavalla on toinen puoli ruskea ja toinen puoli sitten sininen. Kurkataan sinne kohtaan. Sitten sillä on tällainen pinkki turpa, jossa on muutama tollanen niin kuin harmaa kohta. Tälle tilarille tuli tällaiset vaaleansiniset maalatut silmät, vähän erilaiset mallikuvan mukaan. Täällä on sitten tämän toisen puolen sininen silmä ja turvan pinkki ja harmaat kohdat. Ja tänään tosiaan viimeistelen nämä kepitykset ja sitten ne onkin valmiit, että pakataan ne. Ja sitten on muutamat pienet tilaukset pakannut, mitä Etsissä oli tullut. Tuolla on vielä yksi tullattava. Nämä oli lähinnä sellaisia yksittäisiä kuolaimia ja sitten nailonnauhatilauksia. Sellaisia aika pieniä. Täällä on joku laatikossa. Ootko löytänyt sieltä laatikon? Joo. Ai molemmat! Leikittekö te siellä? Joo, työt on hiljalleen edistynyt tässä päivän aikana. Nämä 2 on nyt valmiita, kiinnitetty keppiin ja kaikki yksityiskohdat sun muut tehty. Hepalle mukaan martingaalielintaremmi ja sitten pakata. Ja tosiaan näistä joulutilareista tulee sitten ihan erikseen joulutilarit-video, jossa näytän vielä vähän tarkemmin. Tai siis se on varmaan jo julkaistu ennen tätä videota, hyvin siinä joulun jälkeen, varmaan jouluviikolla. Päätin nyt tässä samalla sitten tehdä tälle ponille tämän leopardi-appalosa-värityksen. Eli tällaiset ruskeat pilkut ja sitten ihan pieni tollanen vaaleanpunainen kohta tuolla turvassa. 9. päivä. Tänään jonkin verran editoin tätä joulukuun logia. Ja sitten lähdetään tekemään seuraavaa tilausvaruste-erää. Eli taas aika paljon rintaremmin martingaaleja, 1 riimu, 1 suitset, pyöräpunotut ohjat ja sitten olisi parit korvahuput. Pari niistä on Amerikkaan. Tällaiset suunnitelmat ja sitten ehkä teen harjaa tolle hepalle tai kepitän sen tai jotain. Nyt on tosiaan tiistai ja todennäköisesti menee torstaille, että menen sitten postiin. No niin, nyt on toi appalosaponikin valmis. Tai no, keppi pitää vielä kiinnittää, mutta muuten valmis. Sen ehkä teen tänään tai sitten huomenna ja huomenna muutenkin pakataan näitä, jos en jo tänään ehdi. Tarkoitus lähteä nyt noita varusteita tekemään. 10. päivä aamulla näyttää tältä.
Eilen tehtiin nämä varustetilaukset loppuun. Tänään toki siistin ompelulangan pätkät niistä pois ja otin sitten kuvat sellaisista väreistä, joita ei ole aikaisemmin tehty. Muun muassa näistä riimuista, jotka on nyt näiden kaikkien tilareiden päällä. Tuolla noin. Ja kissa tämä heti tuolla ovella, kun ovi laitettiin kiinni. Tästä nyt lähden pakkaamaan näitä. Ja tänään on sitten tarkoitus tehdä Vaasan reissu, koska mun on pakko käydä Laihialla. Ja pitää myös postittaa nämä Amerikan tilarit nyt tästä. Eli nämä 2 tilaria ja sitten varustetilauksia. Koska on menossa Laihian suuntaan, niin mun ei ole järkeä sieltä sitten lähteä enää Koskenkorvalle ajamaan UPS:n toimipisteelle. Niin menen sitten Vaasaan. Sielläkin on UPS:n toimipaikka tai niinku sellainen paikka, josta UPS:n paketteja pystyy lähettämään siis. Niin, käydään siellä testaamassa. Ja varmaan käyn noita paketteja ja pahvilaatikoita samalla hakemassa, koska niitä nyt menee näiden heppojen pakkaamiseen. Jotta tällainen postitusajelupäivä taas tänään. Sitten varmaan videohommia ehkä. Tällä hetkellä nyt ei ole enempää tilareita, jotta ehdin sitten seuraavaksi tehdä noin myyntiponit loppuun. No joo, tänäänkin ollut melko pitkä päivä jo. Tilauksia lähti taas postiin 20. Ja täällä jo tehdään seuraavia tilauksia, korvahuppua. Tuolla on 2 grippiohjat ja Suomi-materiaalitilausta. Ja nyt keskittyisin sitten tämän joulukuun vlogin editointiin taas hetken aikaa. 11. päivä joulukuuta. Tää tulee olemaan enemmän tällainen koneella istumispäivä. Aloitin tuossa aamun leikkaamalla pari kangasta yhteen tilaukseen, mutta sitten piti tänne työeläkeyhtiön soitella työtuloasioista liittyen toiminimiyrittäjän ainoan pakolliseen vakuutukseen, joka on YEL-vakuutus, eli yrittäjän eläkevakuutus. Sinne menee 2 tonnia vuodessa. Pitäisi tässä vielä veroasioita hoitaa, ilmoitella matkakuluja ja muutenkin selvitellä vähän noita verojuttuja tässä vielä. Otan pienen tauon ja jatkan videon editointia. Eilen editoin tuon joulutilarit-videon, se pitää katsoa läpi ja nyt mä jatkan vielä toisella edittikierroksella tänne joulukuun vlogille, jotta saataisiin se sitten hyvissä ajoin julkaistua heti joulukuun jälkeen. Koska tätä videomateriaalia tulee olemaan aika paljon, niin editoin sitä nyt tälleen hyvin jo etukäteen. Joulukuun 12. päivä. Eilen keskityin oikeastaan videohommiin, tilausten pakkaamiseen, niitä on tossa aika iso pino paketteja. Ja sitten kasasin tästä muutamat varusteet. Ja tänä aamuna sitten virkasin tällaisen customikokoisen korvahupun tilaajan mitoilla. Siihen pitää korvat tehdä. Lähdetään liimaamaan näitä. Huomenna nyt tulee olemaan todella rauhallinen päivä töiden suhteen. Meillä on mumman hautajaiset, niin sinne mennessä mä käyn viemässä noin Amerikan paketit tosta. Tai siis UPS:n paketit ja muutkin paketit, mitkä tossa on valmiina. Jotta saadaan noin viimeiset Amerikan joululahjatilaukset matkaan ja ehtii sitten vielä jouluksi perille. Koska tarkoituksena ei ole maanantaina enää käydä lähettämässä noita Amerikan paketteja, niin viedään sitten jo huomenna sinne valmiiksi odottamaan. Ja tänään nyt tästä nämä tilausvarusteet loppuun ja valmiiksi. Näihin suitsiin tulee violetit pehmusteet ja sitten myös violetit strassit. Eli pari ommeltavaa kohtaa on tietysti tuon Rintarin martingallin lisäksi sitten. Ja mä oon nyt tässä niin kun, aina kun mä oon näitä tilausvarusteita tehnyt ja jos on joku vaikka uusi väriyhdistelmä, niin mä oon aina ottanut niin tuotekuvia ja eilen sitten oli aikaa käydä ne läpi, muokata kuvat ja lisäilin verkkokauppaan ja myös etsiin niin lisää tuotekuvia värivariaatioista. Ja sitten laitoin yhden nailonpaketin myyntiin myös. No, odotan mun viimeistä Mohair-täydennystilausta saapuvaksi ja sitten se mun tarvikemateriaalitilaus, jonka mä tein, niin sekin on nyt matkalla minulle. Se pitää sitten ensi kerralla käydä hakemassa. Tänään sitten keskityn varmaan taas videohommiin, videoiden editointiin ja varmaan voisin sitä storytimea tekstittää vähän eteenpäin. Ja no tänään sitten jatkuu vielä näiden verojuttujen selvittely ja täydentäminen. Mutta joo, nyt mä siirryn tuonne ompeluun ja videon editointiin. Kurkataan nuo paketit tästä vielä. Eli tollanen läjä on jo verkkokauppatilauksia ja päällimmäisenä sitten Amerikan tilaus. Ja toi yksi tilaus on melko iso materiaalitilaus. Päivä on jatkunut videoiden editoinnilla. Tein sitten verkkokauppaan tällaisen tuotteiden alkuperäsivun. Se on ollut tuossa listalla, että pitäisi tehdä jossain kohtaa. Eli tosiaan täältä löytyy tuotteiden alkuperä ja hankintamaat,
koko lista kaikki materiaalit, mitä mulla on myynnissä ja mitä mä käytän keppiosten ja varusteiden tekemiseen, sekä sitten myös pakkausmateriaalit. No, tiedossa oli, että valitettavasti osa kankaista ja sitten metalliosista on justiin jostain Aasian maasta, kuten Kiinasta. Sitten täällä on joitain tuotteita, joista niin kuin ei löydy ollenkaan alkuperämaatietoa. Mä laitan kyselyä noista. Ja sitten jos en saa sieltä mitään vastausta, niin tällaisia tuotteita sitten pyrin korvaamaan jollain muilla, löytämään korvaavia tuotteita, joissa justiin valmistusmaa on mieluusti suomalainen tai sitten joku eurooppalainen. Tarkastellaan myös näiden valmistajien nimenomaan vastuullisuutta. Ja joo, ensimmäisenä nyt lähdetään tietysti korvaamaan näitä, joiden valmistusmaa ei ole tiedossa, jos mä en saa sitä sieltä tietoon. Ja sitten tietysti nämä Aasia, Kiina, mutta valitettavasti iso osa niistä on, että niitä siis ei valmisteta muualla, kuten iso osa noista metalliosista. Pitää lähteä tutkimaan. Ensi vuonna aloitan sitten täältä korvaamaan näitä, jotta pystyn entisestään nostamaan mun yrityksen vastuullisuusastetta. Ja tähän nyt pääsee, kun kelaa täällä mun verkkokaupassa tänne alas tietoa-osioon, niin täällä on tuotteiden alkuperä tässä kohtaa. Sieltä pääsette lukemaan. Ja tämä tosiaan sen takia, koska ihmisiä nykyään kiinnostaa tuotteiden alkuperämaa ihan tosi paljon ja ihan hyvästä syystä. Meillä on käsityöpiireissä nyt ollut parikin kohua justiin jostain Temu ja Kiinan tuotteista, joita myydään suomalaisena käsityönä. Ja siis tosiaan valtaosa tuotteista mä hankin Suomesta, kuten näette, nämä Kiinan tuotteetkin, kankaat, niin ison osan ostan esimerkiksi Eurokankaasta, joka on ihan suomalainen. Valitettavasti se valmistusmaa, alkuperämaa siellä on sitten joissain Kiina tai joku Korea, Vietnam, muu Aasian maa. Nopea katsaus 13. päivään. Tänään oli tosiaan hautajaiset, mutta postitin tänään tilauksia. Nyt sitten illalla ajattelin, että tekstitän vähän tätä storytimea. Tällainen enemmän taukopäivä nyt tässä. 14. päivä on mennyt tätä joulutilarin postausta kirjoitellessa. Se on aika lailla valmis nyt sitten julkaisua varten. Joulun jälkeen tietysti vasta julkaistaan. Ja sitten on jatkanut tämän storytimen tekstittämistä. Ja on vihdoin edistänyt näitä myyntiponeja. Eli ommellus-silmät ja sieraimet. Tai nyt toi toinen on vielä vähän kesken. Sentään jonkun verran edistynyt. Tänään tarkoitus nyt keskittyä noihin konehommiin. 15. päivä. Ihan nopea vilkaisu nyt tästä. Eilen sain vielä yhden Amerikan joulutilauksen. Tämä ihminen nimenomaan halusi jouluksi ja oli valmis maksamaan sen express-postituksen hinnan. Tosiaan vielä yksi joulutilaus Amerikkaan. Nimenomaan varusteita. Ja hän tilasi 13 kappaletta varusteita. Niin pikkuinen rumpa tässä nyt alkanut niitä tehdessä. Ja sitten on samalla leikannut materiaalit ja varmaan ainakin kasaan osan noista etsivarustetilauksista, mitä nyt on tullut. Sitten pari Suomi-joulutilausta on vielä materiaaleja. Niitä on tässä alkanut etsimään. Tuolla on jo pari valmista varustetta naruriimupunoksilla. Ja sitten kuolaimet tuteilla. Täällä jo tämän verran odottaa varusteita ompelua. Tosiaan hän tilasi 4 kappaletta virkattuja korvahuppuja, ohjia, riimuja, bosalsuitset, sun muuta. Niin, tässä nyt yritän parhaani mukaan tehdä ne tämän ja huomisen aikana. Jos ehkä sitten jo huomenna ehtisin ne postittaan tai sitten viimeistään keskiviikkona. Mutta nyt täytyy palata takaisin tekemään näitä varusteita. Kello 8:30 ja sain nämä kaikki varusteet valmiiksi, eli viimeisetkin jouluvarusteet. Ja nyt lähden sitten pakkaamaan näitä, mutta kurkataan nopeasti. Täällä on Suomi-tilaukseen 2 tonttulakkia, sitten on riimuja, paljon rintaremmin martingaaleja, karvariimua, kuolaimia, posalsuitset, ohjia, pyöräpunottuja ja grippiohjia ja sitten korvahuppuja. Tämän lisäksi mulla on 2 Suomi-materiaalitilausta sitten, jotka myös pitää pakata ja menen sitten huomenna postittamaan nämä kaikki. Voipi olla, että sen jälkeen otan paljon rauhallisemmin, pidän ehkä jopa taukoa päivän pari, ainakin niin kuin varusteiden tekemisestä. Mutta ei muuta kuin pakataan tästä nyt nämä tilaukset. Mikä täällä on? Oot sä ihan mukkelis? Katolla siinä. 16. päivä tilausten pakkaamista, tuotekuvien ottamista ja sitten lähdetään postittamaan. Taas melkoinen läjä lähdössä tilauksia postiin. Ja postitusmatkalla tietenkin kävin hakemassa mun materiaalitilaukseni ja muutenkin ostamassa tarvikkeita. Tässä on nyt kaikki, mitä mä tilasin tai nyt ostin. Lisää noita kuplakirjekuoria, noita pieniä laatikoita. Tällä kertaa otin tällaisissa söpöissä väreissä, sinistä, vaaleanpunaista ja valkoista. Lisää kiitostarroja.
vaaleanpunaista ja ruskeata keinonahkaa. Ruskea keinonahka loppu eilen. Nimilaattoja tuli lisää mustia, sitten pitkästä aikaa näitä pastellin pinkkejä ja pastellin violetteja. Niitä ei olekaan hetkeen ollut, kun niitä ei ollut saatavilla sieltä, mistä yleensä olen ostanut. Sitten otin testiin tällaisen karvakankaan. Tää oli ihan testimielessä, koska tää on tällaista aika ohutta. Ja mä ajattelin, että tää karvapinta on sellaista, mitä joissain karvakankaissa on, eli sellainen tosi niin kuin sähköinen ja niin kuin tiheä. Mutta positiivista. Tää on siis aivan erilaista karvaa kuin mitä mä luulin. Tällaista oikein ihanan pehmeää, no aika ohutta kangasta tää on, se vaatii tukikankaan, mutta siis todella ihanaa kangasta. Jotta siitä oli muutamia muitakin värejä saatavilla, niin pitäisi sitten ensi kerralla ostaa. Oli muun muassa tuollaista niinku mustavalkoista. Ja nämä kyllä ehdottomasti tulee sitten tilausvalikoimaan. Sitten muutamat lännenkanget lisää ja rinkuloita, 30-millisiä ja 16-millisiä. Pienempiä on tässä ainakin 200 heisanttu. Pieniä klipsuja, ne loppu ihan kokonaan. Ruskeata narua ja sitten noita vähän isompia klipsuja, tai siis lukkoja. Ja muutamat noita 10 millin solkia lisää. Nyt ilmeisesti näiden valmistus on ainakin tuolta paikasta lopetettu. Mä ostin sieltä ne viimeiset. Otin sitten testiin myös tällaisia solkia. 3 kappaletta nyt vain yhden setin. Nämä on pikkusen isompia kuin nämä toiset, tai niinku pidempiä, mutta ne on silti 10 millisiä. Pitäisi olla. Mä vielä varmistan sen. Näitä tulisi sitten jatkossa, jos tosiaan noiden valmistus on nyt loppunut. Ja sitten viimeisenä tällaiset, mikähän näiden nimi oli, lankaleikkuri. Mut siis ompelulankaa. Just josta varusteista paljon helpompi leikata näillä kuin saksilla. Näillä pääsee siihen ihan juureen ja napsasemaan sen sitten poikki. Ja niillä on tosiaan teränsuoja myös tossa. Tällaisia pakollisia täydennyksiä nyt tällä kertaa. Ja sitten pitkästä aikaa noita pastellinsävyisiä nimilaattoja. Ai niin, ja ompeluklipsuja myös ostin 30 lisää. Koska siis toiset ompeluklipsut, joita mä ostin siis Eurokankaasta, niin ne on nyt alkanut menemään järjestänsä. Että kun niin kun avaat sen sä painat, niin se vaan niin kun räksähtää rikki. Jotta en tiedä. Koitin nyt sit ottaa eri merkkisiä, jos ne kestäis. 17. päivä. Santtu, terve. Tänään olen keskittynyt videohommiin, tehnyt tässä short-videoita ja vähän tekstittänyt joulutilarivideota. Ja sitten eilen mä aloin jo tekemään englanninkielistä versiota mun verkkokaupasta, niin sitäkin olen tänään vähän jatkanut. Ja tosiaan tämä koko englanninkielinen versio tulee sitten vasta myöhemmin ensi vuonna. Sen lisäksi, että mä käännän tosiaan englanninkielelle aivan kaikki täältä. Sivut on ihan suht helppo homma, mutta sitten nämä kaikki tuotteet, koska niitä on ihan tosi paljon täällä, niin siinä menee aikaa. Ja sitten tietysti mun pitää tehdä mahdolliseksi se, että ylipäätään voi muista maista ostaa ja eri valuutoilla sitten, niin siihen tulee menemään aikaa. Kaikki toimitusvaihtoehdot pitää laittaa sun muuta. Ja tänään nyt tällaisia konehommia tässä ja muutaman pienen tilauksen pakkaamista. 18. päivä taas menikin jouluostoksissa Seinäjoella ja ostin myös muutamia tarvikkeita. Pinkki tussi. Mun vanha hyvä tussi loppui monen vuoden jälkeen ja sit ihan toi perus harmaa ompelkoneen neuloja. Kauhean metsästäminen, siis mistä saa niin kun pyöreitä, no nää on tällaisia cookie cutter, keksimuotteja, piparimuotteja, miten nyt onkaan suomeksi. Niin tää on sopivan kokoinen, jolla mä voisin noita niin kuin softiksi ja ei varmaan pysty täällä leikkaamaan, mutta pystyisi tehdä niin kuin täydellisen pyöreän jäljen ja sitten sen mukaan leikata. Mulla menee aina hirveän kauan, että mä saan niin kuin niissä kuolaintuteista täysin pyöreät, niin kokeillaan, jos toi auttaisi. Sitten ihan kansio tämän vuoden kuiteille näitä ihan läpinäkyviä pusseja, joissa mä lähetän noita täytevanuja sitten. Yhteen pussiin mahtuu helposti se 200 grammaa ja sitten sen niin saa vielä pakattua mahdollisimman pieneen pakettiin. Just sen takia, että ostaja ei aivan hirveästi joutuisi maksamaan postikuluja. Sitten kierrätyskeskuksesta löytyy pari pehmoa taas. Nämä on tosiaan kaikki näitä, missä on tällainen klipsu, jonka pystyn hyödyntämään sitten. Ja no, tää on aika likainen, niin tää varmaan menee ihan kissanleluksi, mutta sitten kun ajan saatossa näitä niin kun ehjiä ja puhtaita kertyy, niin sitten mä oon myynyt ne jollain pienenä settinä hyvin halvalla hinnalla. Ja muutamia heijastimia ja paljon näitä avainnauhoja, joissa just nimenomaan on näitä tällaisia hyviä klipsuja. Nämäkin tietysti siis katsotaan, että on niin kun toimivat ja uudenveroiset, niin mieluusti ostetaan
justin käytettynä, jotta näin sitten menee sieltä kierrätyskeskuksesta, kun niitä kukaan ei osta, niin sitten johonkin roskikseen pahimmassa tapauksessa, niin ihan mieluusti sitten hyötykäytän näitä ja löytyi ihan yksi tällainen hyvä sulkikin. Tänään nyt vielä keskityn varmaan aika paljon videohommiin. Tällainen päivä. 19. päivä. Jos pikkuhiljaa taas rupeisi tekemään näitä varusteita, tekisin tänään nämä varustetilaukset, mitä nyt on. Muutama rintaremi martingaali ja parit suitset. Sitten keskityn videoiden editointiin ja tekstittämiseen, mitä on jo tän aamun tässä tehnyt. No, noi miniponit teen tämän vuoden aikana loppuun, mutta katsoo nyt koskaan motivaatiota. 20. joulukuuta tänään olen tehnyt nämä tilausvarusteet. Ja sitten ajatuksena on lisätä yksi myyntivaruste valikoimaan, eli just tällainen rintaremin martingaali, mutta niin, että noihin sivuihin tulisi justiin tosta lampaankarvapehmusteesta, niin kuin pehmusteet, niin sen teen. Mut joo, 3 rintaremin martingaalia, 2 valkoiset pehmusteet, yhdessä sitten harmaa, sitten aasensuitset ja enkut. Ei muuta uppakataan nämä. Ja tarviiko edes sanoa, tänään olen tehnyt aika paljon videohommia ja muuta tällaista tietokonehommaa. 21. päivä ja tänäänkään mulla ei ole teille oikeastaan mitään näytettävää. Tänään mä olin vanhempien luona leipomassa pipareita ja muutenkin tällaisia joulujuttuja tehnyt. Ja tietysti sitten postitin tilaukset. Tosiaan oli jo iltapäivä, kun pääsin kotiin. Tullaan perheen kanssa viettämään jouluaatto tässä, niin pikkuhiljaa alkaa niinku siivoilemaan ja valmistautumaan siihen. Jotta lähipäivät tulee menee siihen aika lailla. Koitan saada nyt tästä vielä tätä storytimea jonkun verran tekstitettyä. Tarkoitus olisi ehkä, jos tämän hyvissä ajoin saa nyt tekstitettyä, niin julkaista tää ensin jäsenille, eli kanavajäsenille. Tammikuussa vasta tää tulisi niin kuin julkiseksi koko mun kanavalla. Ja no, kurkataan nyt ihan nopeasti tänne etsiin, niin jonossa on tällä hetkellä 5 tilausta. Tää on odotettavissa, että just viikko ennen joulua ja sitten yleensä se jouluviikko, ainakin ennen joulua, on hyvin rauhallista, hiljaista, koska nyt niin kun joululahjat alkaa olla ostettu ja muutenkaan ihmiset ei nyt sitten enää tässä kohtaa osta juuri mitään. Jotta noin 1, maks 2 tilausta tulee nyt päivässä. No niin, 22. päivä. Tää päivä on taas mennyt tietokoneella. Mä sain ton storytimin vihdoinkin tekstitettyä. Se on yli tunnin mittainen video, niin sen tekstittämiseen meni tosiaan aika kauan. Ja julkaisin sen myös niin kuin näkyviin kanavajäsenille nyt. Kanavajäsenet saavat sen nyt sieltä jo käydä etukäteen katsomassa. Se tulee sitten koko kanavalle ihan julkiseksi vasta tammikuussa. Mutta kuitenkin siis tulee muillekin näkyviin. Mutta ajattelin, että nyt tässä joulunpyhinä, niin kanavajäsenet sais sen käydä katsomassa sitten etukäteen. Ja jonkun verran jatkunut verkkokaupan kääntäminen englannin kielelle. Olen sieltä nyt ehkä jonkun 3/3 tuotteista saanut jo niin kuin käännettyä enkun kielelle. Tässä nyt voi ottaa tavoitteen, että jos ei nyt mitään ihmeellisempää ilmene elämässä, niin kevään aikana, jos peräti jo niin kuin talven aikana saisin, tai sitten viimeistään kevään aikana sen englanninkielisen version julkaistua. Toki mä nyt en tiedä, miten vaikeaa tulee olemaan lisätä kaikki niin kun, maat sinne ja eri valuutat, jotta jos se ei ole hirveän hankalaa, mitä mä luulen, että se pitäisi olla suht helppoa, niin sitten voisin saada jo ehkä talven aikana englanninkielisen verkkokaupan julkaistua, toivottavasti. No, kuten nyt näette, niin mä lähdin vihdoinkin näille myyntiminiponeille tekemään harjaa. Tälle valkopäiselle tulee harmaasta ja valkoisesta mohairista ja tälle laikukkaalle tulee sitten laikkujen mukaan mustasta ja valkoisesta mohairista harjaa. Näitä tässä pikkuhiljaa nyt edistää ja sitten mulla on tuossa yksi materiaalitilaus, jota aloitin pakkaamaan. Siihen pitää tehdä vielä yhdet ohjat. Niissä on pari kuumalimmattavaa kohtaa, vaan ne on yksipuoliset ohjat. Niin. Ja sitten on aika pitkällä jo suunnitellut videoita ja muutenkin katoin tossa, niin aika lailla tammikuun videot alkaa, no tätä joulukuun vlogia lukuun ottamatta, niin alkaa olla kuvattuna ja suurin osa niistä on jo niin kuin editoituna ja osa jopa tekstitettynä jo englannin kielellä. Vuoden alusta on tarkoitus ehkä ottaa vähän rauhallisemmin, kuten yleensä. No tammikuu varmaan tulee vielä olemaan aika normaali, mutta sitten yleensä helmikuu on hyvin rauhallista ja sitten niin kuin maaliskuun alusta ainakin, koska jouluna ihmiset saa lahjoja ja sitten
kenties vielä jouluna saatuja rahoja käytetään siinä tammikuussa, niin sitten niinku se helmi-maaliskuu on aina sellainen taukokuukausi niinku nimenomaan verkkokauppamyynnin suhteen. Pyrin käyttämään sitten silloin aikaani muihin projekteihin, kuten tähän verkkokauppaan ja uusien tuotteiden suunnitteluun. Ehkäpä mulla on tuolla jo hyvä lista, että mitä mun pitäisi lähteä sitten ensimmäisenä tekemään. Tosiaan valikoimaa on tarkoitus laajentaa ja lisätä just uusia varusteita, kuten esimerkiksi ohjat pehmusteella ja ehkä ohjat strasseilla valikoimaan. Ja tietysti sitten myyntiheppoja pitäisi myös tehdä. Lauri hakee mun paketin mustetta tuohon tulostimeen. Tietokoneella se väittää, että muste on lopussa, mutta ei ainakaan niinku vielä ole näkynyt, että se olisi jotenkin huonompaa se tulostusjälki. Ja ton piti 500 sivua tulostaa, ton yhden kasetin, sen mikä tuli siinä mukana. Ja mä en kyllä ole lähellekään 500 sivua vielä tulostanut, niin en tiedä. Mutta ostin sitten jo niin kun valmiiksi ton seuraavan mustekasetin, jotta se ei sitten niin kun oikeasti vaan lopu, kun mun pitäisi tulostaa joku osoitekorttipaketti. Varmuuden vuoksi nyt on sitten ostettuna. Mä nyt aikaisemminkin jo sanoin, mutta siis jouluaatto ollaan mun perheen kanssa tässä ja iltapäivällä sitten mennään Laurin vanhempien luo. Eli yli huomenna tosiaan sitten joulupäivänä me mentäis mun vanhempien luo ja sitten siitä ilmeisesti paapan luo. Ja mikäli vain postit on auki silloin joulupäivänä, niin mä lähettäisin näitä tilauksia 2 kappaletta, pieniä tilauksia jo pakattuna. Sitten Ranskan tilauksen tosta, kunhan sanoin ohjat tehtyä, kasattua, niin sekin. Ja jos muita tilauksia tulee. No, mutta ei nyt varmaan tällä kertaa muuta. Palataan asiaan huomenna. 23. päivä. Eilen sain ison materiaalitilauksen Etsissä ja se meni Ranskaan. Tässä on 2,5 täyttä sivua tätä lähetyslistaa. Siinä menee just kaikkia näitä rinkuloita, solkia, timanttiketjua, kuolaimia, nailonnauhaa, tällaista. Jotta lista on pitkä, mutta just noita nailoneita oli tossa aika paljon ja niitä on niinku... No ei nyt ihan kaikkia värejä, mutta montaa väriä, mutta vaan sitten niinku metri kerrallaan ostettu. Pikkuhiljaa on tätä tilausta tässä alkanut niinku etsimään näitä materiaaleja. Sitten tähän pitää muutamat käsin tehdyt kuolaimet tehdä vielä. Ja myös odotan puhelinnumeroa ja sähköpostiosoitetta, koska mieluusti haluaisin lähettää tämän arvokkaan tilauksen pakettina. Hän oli postikuluja siellä tarpeeksi maksanut, että voisin sitten lähettää pakettina, jos vain saan suinkin tiedot. Sitten varmaan jonkin verran tänään edistän noiden heppojen harjoja, tai siis miniponien, mutta ei nyt varmaan ihan hirveästi kuitenkaan. Pitää vielä siivoilla ja leipoa torttuja ja kaikkea tällaista, kun huomenna on jouluaatto. Hyvää joulua! Nyt on keskiyö, 24. päivä eli jouluaatto. Ja taitaa olla, että elämäni ensimmäinen paketti on kasvanut. Joo, tosiaan tämä iso tilaus, viimeinen Amerikan tilaus, minkä mä tein tässä. No, niitä viimeisiä, se mihin kuuluu tosiaan 13 varustetta. Tosi kallis tilaus ja vielä maksettiin express-postitus, että se menisi niinku 2 päivässä perille. Ja siitä on myös maksettu myös tämä tuontimaksu, tullimaksu tavallaan, kun se on ollut siinä toimitusvaiheessa. Koska Amerikan tariffitilanne, niin se tullimaksu täytyy maksaa. Tänään, tai siis eilen illalla 23. päivä asiakas ottaa yhteyttä, että en saanut pakettia ja se ei ole UPS:n pisteessä. Hän on sinne ottanut yhteyttä, että mun pitäisi lähettäjänä niin kun tehdä tällainen valitus tästä aiheesta, file a claim. UPS:llähän on tämä proof of delivery, eli todistus toimituksesta kuva, jonka ne liittää sinne seurantatietoihin. Se on aika epäselvä, niin tiedot ei siitä nyt näy, mutta kuitenkin tällainen kuva. Tässä on teille UPS:n kuljettajan todistus, että paketti on toimitettu perille. Yleensä tällainen kuva otetaan, kun se paketti on esimerkiksi jonkin oven edessä tai muu tunnistettava asia siellä postiosoitteessa ja tämä paketti on pitänyt toimittaa. Mutta tässä mies oletettu pitää sitä pakettia kädessä. Hän kävelee jossain parkkialueella, tiellä, piha-alueella. Ken tietää? Joo. Eli tosiaan siis tätä pakettia ei ole toimitettu perille ja nyt kukaan ei tiedä missä se on. Minä yritin UPS:llä tehdä tätä valitusta, mutta
Mä en pysty tehdä valitusta, koska mulla ei ole UPS:lle asiakastiliä, eli maksutiliä, koska mä en ole UPS-asiakas. Mä olen tämän paketin lähettänyt Shipitin kautta. Shipit-palvelun kautta lähetin UPS:n paketin. Laitoin Shipitille tästä sähköpostia, että mitenkäs nyt tehdään, mä tarvin tällaisen joku käyttäjänumeron teiltä, tai sitten heidän Shipitin kautta pitää tehdä tämä valitus, claim, mikä nyt onkaan. Valitus ei ole oikea sana, mutta mä nyt en niin kuin saa päähän, että mikä se on suomeksi. Joo, laitoin myös UPS:lle samasta asiasta sähköpostia. Et on tosiaan joulun pyhät. Kukaan tuskin on töissä näissä firmoissa asiakaspalvelussa hoitamassa näitä asioita. Tosiaan tilaaja halusi paketin jouluvuotoksi, tai siis jouluksi, joka on 25. päivä Amerikassa. No se tuskin ilmaantuu. Ja nyt hän sanoo, että viimeistään olisi kiva saada tyttären syntymäpäiville 31. päivä. Ja siihen on viikko. Tässä ei hirveän monta arkipäivää ole välissä, niin tätä asiaa tuskin saadaan selvitettyä siihen mennessä. Mulla ei ole ikinä kadonnut paketti, mutta nyt Amerikassa sitten UPS:llä. Joo. Koitan soittaa sekä UPS:lle että Shipitille joka päivä niin kauan kunnes mä saan sinne yhteyden. Mutta veikkaan, että näin joulunpyhinä siellä ei olla töissä. Asiakaspalvelussa nimenomaan. Jotta joo, pakettia tuskin saadaan perille vuoden loppuun mennessä. Ja se on todennäköisesti nyt siis kadonnut se koko paketti. Pakettia tuskin löytyy enää, mutta nyt niin kun käydään sitä, että saataisiin rahat sit sieltä takaisin. Lähetys oli melko arvokas. Mitähän se oli? 40 ainakin. Ja sitten tää tuontikulu, jonka minä maksoin. Koska mä en saanut asiakkaaseen yhteyttä, hän ei kerennyt sitä maksamaan, niin mä sit jouduin sen maksamaan, että nimenomaan se paketti toimitettaisiin siinä päivänä 18. päivä perille, koska mä tiesin, että tällä paketilla on kiire. Koska joo, jos ja kun tätä pakettia yritetään toimittaa, siis tuontikulua ei ole maksettu, asiakas ei ole kotona tai vastaanottaa siis, niin he vie sen paketin mennessään. Ja sitten arvotaan, että missähän se paketti on. Meni ainakin viikko ennen kuin se menee sitten vastaanottajalle perille. Kokemusta on. Joo. Amerikassa on ilmeisesti kaikki mahdollista. No, jouluaattona ne työtunnit, mitä tuun käyttämään, niin menee tämän asian selvittämisessä. Joo, tosiaan tämä kuva ei todista yhtään mitään, että se olisi toimitettu perille. Niin, tässä kohtaa odotamme, että UPS selvittää asian siellä Amerikan päässä. Jos ja kun saa sinne yhteyden, mä nyt pyysin asiakastakin vielä tekemään tämän valituksen ja ottamaan uudestaan yhteyttä. Tällainen jouluaatto. Aika kauan meni, että tilaus katosi, mutta joo, en tiedä. Paketti on ilmeisesti lähtenyt kuljettajan mukaan jostain syystä. Se, että tuontimaksukin oli jo maksettu, niin ei ollut mitään syytä, minkä takia kuljettaja ei olisi sitä pakettia sinne oven taakse tai postilaatikkoon tai mihin ikinä voinut jättää. Kuten hänen kuuluu. Kuten minä erillisessä ohjeessa olen sanonut, että jätä oven taakse tai johonkin muuhun turvalliseen paikkaan, jos vastaanottaja ei ole kotona. Jouluaatto. Hyvää joulua kaikille näin myöhässä. Tänään suunnitellusti alkoi verkkokaupassa vuodenvaihteen alennusmyynti, eli kaikki verkkokauppatuotteet on -10%. Ja laitoin sen nyt jatkuvaksi 14. päivä tammikuuta saakka. Ja sitten muutamia konehommia tässä ehdin tehdä. Verkkokaupan päivittelyä lähinnä. Niin ja sitten eilisen ja tämän päivän aikana muuten aloin taittelemaan näitä käsin tehtyjä kuolaimia tähän tilaukseen. Vielä pitäisi 2 tehdä. 27. päivä ja täällä työpöydän puolella hommat ei ole edistynyt yhtään mihinkään. Eli harjaan siinä mihin viimeksi jäätiin. Ja en nyt muista kuvasinko mä viimeksi jouluaattona ehkä. Mutta tosiaan en mä nyt tässä ihan hirveästi ole mitään kerännyt tekemään niin kuin keppareiden tai töiden suhteen. Lähinnä vaan keskittynyt koneella asioiden tekemiseen. Mulla on verkkokaupan englanninkielistä versiota jonkun verran jatkanut. Sitten mä oon saanut tähän mennessä kuvatut klipit tälle joulukuun vlogille editoitua. Sitten mä oon kirjoittanut postauksia blogiin, sitä vuosiyrittäjänä postauksen luonnostelua siellä ja julkaisin ton joulutilaret-postauksen joulupäivänä. Oon tehnyt kollaaseja ja kirjoittanut vuonna 2025 valmistuneet kepparit postaukselle. Siinä ne sitten taisikin pääpiirteittäin olla. Tänään jatkuu vielä tietokoneella kaikenlainen tekeminen ja sitten
sitten pitäisi varustetilauksia tehdä jossain kohtaa, koska maanantaina on taas ensimmäinen postituspäivä. Sitten pikkuhiljaa tietysti ehdistää näitä myytäviä tästä, jotta saadaan ne vielä tämän vuoden puolella myyntiin. Paljon muitakin asioita tässä hoidettavana, niin kuin töiden ulkopuolella. Pikkusen nyt enemmän vapaata tässä vuoden lopussa. Toi viimeinen rykäsy tuossa noittain joulutilaus, keppareiden tekeminen ja sitten varsinkin se viimeinen varustetilaus, se iso mikä mulla oli, Amerikan joulutilaus, niin ne aika lailla niin kuin vei voimat, jotta on nyt sitten pitänyt rauhallisempaa työtahtia tässä. Ja en muista kerroinko, mutta siis se kadonnut Amerikan varustetilaus, niin se pääsi perille ja vieläpä niin kuin jouluaaton aikana, eli 25. päivä, joulupäivä sitten on Amerikassa niin kuin joulunen juhlin joulua, eli ehti jouluksi perille. Tässä nyt sitten vielä selvittelen UPS ja Shipitin kanssa, että kukas meille korvaa sen express-postituksen hinnan, onko mahdollista, että se korvataan, koska nyt se meni perille niin kuin täysin standarditoimituksena. Ja tässä oli tällainen muka, että se niin kuin katos välissä, niin maksettiin kallis express-postitus ja ei tosiaankaan nyt mennyt perille expressinä. Maanantaina soittelen sinne Shipitille ja UPS:lle, että saadaan asia eteenpäin. Tietenkään näin joulun aikaan ja nyt on viikonloppu, niin eihän ne ole sieltä vastannut. 28. päivä. Tänään tein nämä tällä hetkellä jonossa olevat tilausvarusteet, eli perus rintaremin martingaala ja siitä on tällainen oikein pieni varmaan jollekin miniponille. Ihan perus martingaalinkin tein, parit ohjat, korvahuppu, pyöräpunotut ohjat ja sitten enkut. Mustiin pitää vielä laittaa koristeet. Huomenna menen sitten lähettää nämä tilaukset, niin tänään pitää vielä pakata. Ja tietysti tietokonehommia. Alan jo vähän tekstittää tätä joulukuun-vlogia. Aini ja täällä on sitten tämä yksi isompi tilaus. Vähän nyt hirvittää, kun joudun tämän kirjeenä lähettämään, koska en ole saanut sinne ostajaan mitään yhteyttä. Eli mä en pysty pakettina lähettämään tai seurannan kanssa ilman puhelinnumeroa ja sähköpostiosoitetta, niin mielenkiintoista tulee olla lähettää tää kirjeenä. Katsotaan, miten saan pakattua. 29 ja siinä on nyt vihdoinkin vuoden viimeiset kepparit valmiina. Eli nämä 2 myyntiminiponia. Molemmat tehty jämäpaloista. Etummainen on mustalaikukasta mikrovelpoa mustavalkoisella mohairharjalla. Takinmainen on tummanharmaasta ja valkoisesta velvosta. Sitten harmaa-valkoinen mohairharja. Merkkinä valkopää, kuten näkyy. Molemmat korvat on valkoiset, sieraimet on pinkit. Sitten silmien ympärillä on vähän pinkkiä ja turvassa myös. Vähän pitää vielä näitä pinkkejä kohtia kyllä siistiä, mutta muuten nyt on valmiit. Tänään kävin postissa. Postiten 20 tilausta, mitkä tässä joulun välipäivinä ja just ennen joulua on tullut. Ja sitten varmaan jatkuu videon tekstittämisellä tämä päivä. Olen saanut nyt 2 heppatilausta ja sitten tosiaan tilikirjaa tuolta alkanut jo tarkistamaan, tai kirjanpitoa siis, jotta ei ole mitään hirveitä virheitä siellä. 31. päivä aamu, eli tänään on tosiaan viimeinen päivä joulukuuta. Eilen keskityin taas kerran tietokonejuttuihin ja niin tuun keskittyä myös tämän päivänä. Kunhan saan tämän klipin kuvattua, niin sitten olisi tarkoitus editoida loppuun tämä joulukuun-vlogi. Ja sit varmaan jatkan jonkun verran noiden englanninkielisten kotisivun tekemistä, mutta en varmaan sitten kovin muuta tänään. Eli tälle päivälle tuskin tulee nyt mitään näytettävää. Joten paljon kiitoksia videon katsomisesta. Itse asiassa ennen kuin hypätään tässä nyt vielä videon outroon, niin laskin tässä justiin, että joulukuun aikana mä sain 99 tilausta, eli melkein 100 tilausta yhtä vaille. Kommentoikaa, että tykkäsittekö te tällaista vähän erilaisesta kuukausikeppariluokista tällä kertaa. Tässä tulee noin tunnin mittainen video, eli vähän pidempi video tällä kertaa. Oliks tää mielenkiintoista katsottavaa? No, jatkossa tuun edelleen jatkamaan sitä, että päivittelen teille kerran tai pari kertaa viikossa aina sitten tuleville kuukausivlogeille, mutta halusin nyt joulukuussa kokeilla tällaista vähän erilaista, että kuvaan suurin piirtein joka päivä jotain, koska tosiaan joulukuu oli aika työntäyteinen kuukausi. Joten jättäkää palautetta, kommentteja, muistakaa tykätä videosta ja myös tilata mun kanavaa. Oikein ihanaa uutta vuotta 2026 ihan jokaiselle. Hei hei!